Vaan erätauko on aloitus. IFK-kenttäpäädystä Lukko voittaa tämän aloituksen press-viivasta. Hänelle tyypillisesti pää ylhäällä. Näkee kyllä hyvin nämä syöttöpaikat ja näin. Siitä syntyy Robin Pressin esityöstä Lukon tasoitusmaali. Ja sen iskee Kristian Pospisil. Frans Tuohimaa on ohitettu ensimmäisen kerran. 100-0 aloitusvoitto Robin Pressiltä. Loistavasti pelattu paikka Kristian Pospisilille ja kauden 7. maali näkee päivänvalon. Robi Press on ennen pelannut hyökkää ja sen kyllä välillä näkee näistä ratkaisuista. Hän nimenomaan hyökkäyssuuntaan näkee tuon kentän kyllä erinomaisen hyvin. Näkee tuonkin suhteellisen pienen syöttövälin. Sieltä lähtee Pospisille laukaus. Siinä on jonkin verran näköestettä Tuohimalla, niin kuin tästä kuvasta hyvin näette. Varmasti kadottaa hetkeksi tuon näköyhteyden kiekkoon ja näin kiekko jäitä pitkin sisään.